No niin, ja nyt sitten kisa käynnistetään kilpailijoiden esittelyllä. Ja nyt sitä mukaan, kun minä täältä lausun kilpailijoiden nimiä, niin sitä mukaan tuohon traktorin lavalle pomppaa sieltä aina asianmukainen henkilö. Ja sillä tavalla tulee nämä kilpailijat esiteltyä. Kaiken kaikkiaan kilpailijoita on 12. Yksi on perunut loukkaantumisen takia Harri Kreus, mutta tilalle on rohkea suomalainen tullut tilalle, joka myöskin hänet esitellään tässä sitten aikanaan. Elikkä ensimmäisenä Kopolan oma mies astuu areenalle esittelyyn. Esa Niemi Haapajärveltä, 27 vuotta, 191 senttiä on miehen raamit ja 97 kiloa painaa. Toinen haapajärvinen Kari Pudas, joka on 2 edellisenä vuonna voittanut nämä kisat ja nyt on myöskin kovasti tapetilla hänen voittonsa, eli tässä muut ovat harjoitelleet tosissaan, että saisivat tuon Karin kaadettua. Hän on 27-vuotias, 188 senttinen, 110 kiloinen herrasmies. Paavo Myllylahti, Kannus, Haapajärven poikia kylläkin lähtöisin. Ja 32-vuotias, 174 senttiä, 78 kiloinen. Sitten on 4. Håkan Nyman Kokkolasta. Ikä 40, pituus 183 ja paino 115 kiloa. 5. Unto Lundell Pietarsaari, 32 vuotta, 186 senttiä, 117 kiloinen miehen järkäle. Sitten 6. Tapio Paavola Kokkolasta, 32-vuotias, 176 senttinen, 84 kiloinen. Ja sitten Tapio Kananen Pyhäsalmesta, 32-vuotias, 187 senttinen, 90 kiloinen herrasmies. Ja sitten Haapajärven omia miehiä, 8. Esko Kopola ja 34-vuotias, 188 senttinen ja 110 kiloinen ja on siellä esittelyvuorossa. Ja 9. Jarmo Kotomäki Kokkolasta, 28 vuotta ikä, 187 senttiä, 105 kiloinen. Sitten Seppo Myllylahti Haapajärveltä, 37-vuotias, 168 senttiä, 68 kiloinen ja sitkeä mies kuin mikäkin. Markku Haikara Nivalasta seuraavana, 19-vuotiasta voimaa, 175 senttinen, 110 kiloinen herrasmies tulee sieltä Nivalasta. Ja 12 kilpailija Esko Alakarjula Kannuksesta, 36 vuotta, 180 senttiä, 105 kiloinen herra. Ja nyt sitten tässä voimamieskisassa on lajeina, luettelen ensiksi vain nämä lajit läpi: säkin kuormaus, renkaan veto, hirren syöksy, AIV-liuos, pullojen kanto ja säkkijuoksu. Ja ensimmäisenä kisana alkaa säkin kuormaus. Tuossa on kentällä 5 kappaletta 2 lavalla 70-kiloisia säkkiä ja 7 metrin päästä ne kannetaan tuohon lavalle. Ja eikä saa vyöryttää tai nostaa toisen säkin päälle. Aika ratkaisee sijoituksen. 5. säkin pudottua lavalle lähtee liikkeelle 3 minuutin aika, jona aikana on mahdollisuus nostaa lisäpistesäkit 120 kiloa, 140 kiloa, 150 kiloa. Jokaisesta lavalle saadusta säkistä tulee 1 lisäpiste. Ja tästä nyt sitten ruvetaan kisaa käynnistämään niin, että kilpailijat tässä ensimmäisessä lajissa esiintyvät parittain. Ja ensimmäinen pari saa astua sinne areenalle, Esa Niemi ja Kari Pudas. Ja toisena lajina esittelen tarkemmin tässä vielä, kun kilpailijat valmistautuvat, niin minkälainen on renkaanveto, eli siellä on traktorin rengas tuolla maassa, rengasta vedetään istuallaan tai seisaallaan puomin takaa. Aika pysähtyy, kun rengas koskettaa kilpailijan edessä olevaan puuhun. Ja tuossa renkaanvetokisassa on vetopituus 10 metriä ja siellä on vielä 40
kilon paino tuolla renkaan päällä, eli siinä vetämistä riittää. Ja nyt alkaa siellä ensimmäinen pari olla valmiina. Ja sitten vaan sinne selkä kiinni sinne traktorilavaan, niin on molemmat tasaveikkaisena. No, selän alaosa siellä on kiinni ja kilpailijat ovat ilmeisesti valmiina, paikoilleen valmiina. Hepp! Ja tasaveikkassa on ensimmäinen säkki meni aivan tasaista kyytiä. Pudas on hieman johdossa pikkasen. Pudaksella 4. säkki on menossa sinne lavalle ja niin on Niemelläkin. Aika tasainen kisa tästä muodostuu. Ja Pudas on viimeisen säkin kimpussa ja niin on Niemikin. Noin. Ja lisäpisteiden keräys. Mahdollisuus alkaa. 3 minuuttia on aikaa suorittaa lisäpisteitä. Siinä on 120-kiloinen, 140-kiloinen, 150-kiloinen. Jokaisesta säkistä, mitä 3 minuutin aikana nostaa lavalle, saa aina lisäpisteen. Ja Pudaksella ensimmäinen pussi on lisäpisteistä jo paikallaan. 120-kiloinen nousi Pudaksella kevyesti sinne lavalle ja 3 minuutin aika juoksee. Ja lisäsäkki, 2 lisäsäkkiä on Pudaksella mennyt. Ja Niemi on nostanut 1 lisäsäkin ja Pudas on siellä 150 kilon painoisen lisäsäkin kimpussa. Milloinka aika loppuu sieltä kuullaan, koska 3 minuutin aikaraja loppuu. Ja 3 minuutin aika kuluu koko ajan. Pudaksella siellä on 2 lisäpussia jo lavalla. Hapeenkeruu kierrokset on menossa siinä vielä. Sulla on 40 sekuntia aikaa. Ja nyt on tämä ja ei noussut 150 kilon säkki, uusi yritys. Ja tämän ensimmäisen parinhan voitti Kari Pudas ajalla 30,62. Esa Niemi oli tässä ajalla 33 tasan. Kaikki lisäpainot meni. Niemellä meni 1 lisäsäkki. Hienot suoritukset. Ja tasaiseen tahtiin ensimmäiset säkit. Ja Myllylahti on johdossa. Mutta kova on vauhti Nymannillakin. Ja Myllylahdella oli viimeinen säkki, meni siinä. Ja sieltä meni Nymannin viimeinen säkki ja nyt alkoi se 3 minuutin aika juoksemaan, jolloinka saa niitä lisäpisteitä nostella tuosta, jos vain voimaa riittää. Pyörittelee jo pussia käteen
ja pussi rupesi nousemaan 120 kiloa. On sen pussin paino. Ja Myllylahti ottaa myöskin lisäpiste pussista kiinni. Ja kauheita karjaisuja kuuluu, niistä kenttä raikuu. Ja sitten menee Myllylahden lisäpistepussi on lavalla ja toin se oikein pomppasi kevyesti. Ja 3 minuutin ajasta on vielä hieman jäljellä. Nymanni on siellä tosi toimissa säkin kimpussa. Nousee. Ja kas yleisö, nyt kannustuksia lisää. Sieltä meni ensimmäinen lisäpiste Nymannilla. Seuraavan pussin paino on 140 kiloa sitten. Ja Myllylahti katselee vielä, että siellä olisi pari pussia unohtunut tuonne selän taakse. Ja sieltä niitä lisäpisteitä löytyy. Ja nyt 140 kilon pussin kimppuun kävi Myllylahti. No niin, nousee. Se nousee. Se leikas kuopat. Siitä vain nakkaa. Alkamaan ja kilpailijat ovat valmiina ja keskittyneet siihen kisaan ja paikoillaan valmiina. Nyt! Ja! Kevyttää! Ja! Vauhtia nyt! Ja! Lundell on hieman johdossa. Evi menee! Toinen pussi jo Lundellilla. Mene hyvin! Ei mitään painoa. Ja! Kolmas on Lundellilla voitettu. Neljännessä säkissä kiinni. Ja nämäkin pussit, joita he nyt kantelevat, painavat 70 kiloa kappale, eli sitä taustaa vasten kantelette. Ja Lundell voitti tämän parin ensimmäiset säkit. Ja sitten 3 minuutin aika lisäsäkkien suhteen lähti juoksemaan. 21,60. Ja lisää 3 minuuttinen on kulumassa koko ajan. Kumpikaan ei ole vielä lisää pisteitä nostanut, eli lisäsäkit ovat vielä kaikki 3 tallella siellä maassa. Happivajausta siinä vähän pumpataan takaisin ja sitten katsotaan tuleeko lisäpisteitä. Ja Lundell nosti ensimmäisen lisäpisteen 120 kiloa ja on toisen 140 kiloa painavan säkin kimpussa heti kerta kaikkiaan hanakas. Ei se paita siltä nousee. Vähän riitä puolikosta. Nyt se poimen. Luoksia. Luotua. Ja! Vauhtia. Ja! Ja Lundell otti 140 kiloa. Sieltä yleisö kannustusta. Ja sieltä meni Lundellin 140 kiloa, eli 2 lisäpinnaa tuli sieltä. Ja vielä on mahdollista 150 kiloinen nostaa sinne kolmanneksi lisäpinnaksi. Paavola ei ole vielä nostanut näitä lisäpisteitä, mutta nyt hän pisti vyön päälle ja ensimmäinen pussi sieltä rupesi liikahtelemaan myöskin Paavolan syliin. Päälle ja aikaa jonkin verran on 3 minuutin. Nyt on kerta kaikkiaan vihoinen paikka ees, 150 kiloa. 10 sekuntia on aika loppui kesken, oli se siinä hilkulla pussi lähteä, mutta 2 lisäpistettä joka tapauksessa aplaudeja. Kopola suorittaa ja vaihtoivat toiselle puolelle paikkoja. Nyt ovat kilpailijat niin kuin oikeilla kohdillaan, missä heidän kuuluu olla, ja ovat valmiina aloittamaan suorituksen. Paikoillaan valmiina. Nyt!
Esko Kopola on hieman johdossa, mutta ei isoja eroja ole tässä. Ja viimeinen säkki on Kopolalla käsissä nytten. Noin, ja Kopolan suoritus ja myöskin Tapio Kanasen suoritus on valmis ja 3 minuutin lisäpiste aika alkoi juoksemaan. Lisäpistesäkit molemmilla on, nyt on 120 Kopolalla sylissä ja peruuttaa sinne jalavaallehan se meni kevyen näköisesti. Tuo oli kyllä pikkusen liian kevyen näköinen. No liike. Seuraava kylläkin painaa 140 kiloa. Nyt piti panna jo hattu päähän. Ja nyt alkaa uusi kilpailusuoritus. Jarmo Kotomäki, Seppo Myllylahti ovat siellä valmiina. Ja selkä on kiinni siinä lavan reunassa. Ja paikoillaan valmiina. Nyt! Ja Myllylahti on johdossa. Ensimmäinen pussi meni. Sieltä. No nyt ollaan tasoissa. Ja kova on tempo miehillä päällä. Turha noita kyllä on kutsua pusseiksi, kun ne painaa 70 kiloa. Elikkä siinä on tosi kysymyksessä, joka tuommoisen syliinsä ottaa. Ja nyt on johdossa Kotomäki. Tieti viimeistä säkkiä. Ja hänen 5 säkkiä on siellä lavalla. Kotomäki on johdossa. Ja alkoi 3 minuutin aika kiertämään, jolla lisäpisteitä voi sitten yrittää hankkia. Ja kilpailijat suunnittelevat, että millä sen saisi tuon 20 kilon pussin nirhattua tuonne lavalle. Semmoiset on ajatukset näillä kilpailijoilla, että pitäisi siirräyttää tuolta maasta pois tuo säkki. Ja Kotomäki on siellä kiinni kovasti ja sinne se nousee 120 kiloinen säkki. Nyt aplodeja kovasti. Sieltä tuli lisäpiste ja Myllylahti ei yhtään anna periksi, ottaa sieltä myöskin 120 kiloisesta kiinni. Elikkä siinähän nyt on kysymyksessä sellainen paino jo ajateltuna Myllylahtea esimerkiksi, että se on tupla paino, mitä tämä mies painaa. Mies painaa 68 kiloa ja käypi kiinni 120 kiloiseen säkkiin ja katsotaan miten siinä käy. Nyt kannustusta, nyt kannustusta. Äläkä löysä, älä löysä. Yritys oli kyllä mahtava. Minä sanoin jo äsken esitellessä, että sisua kyllä miehessä varmasti riittää. Eikä mitään merkkejä ole vielä siitä, että hän aikoisi lähteä kalappimaan kilpailuareenalta, vaan nyt vielä suunnitellaan uudestaan, että se säkki pitää nousta. Ja nyt on 140 kiloinen säkki siellä ilmassa. Ja tällä tavalla tuli toinen lisäpiste. Kotomäki nosti 140 kiloisen. No vielä pikkusen on kesken. Se on aika lailla paha paino on silti loppujen lopuksi tuo. Ja sinne 140 kiloa putosi sinne. Ja Myllylahti otti uuden yrityksellaan, niin oli rotosti pantu maa. Elikkä selät on kiinni kärrylavassa paikoilleen, valmiina. Nyt! Ja Alakarjula on siellä johdossa. 4. säkki on Alakarjulalla menossa. Ja viimeistä lähti Alakarjula hakemaan. Ja on tämän parikon johdossa aivan selvästi. Mutta kisa vaan jatkuu. Ja siellä Alakarjulalle rupesi käymään kello sitä 3 minuutin aikaa, jolla lisäpisteitä hankitaan. Ja Markku Haikara viepi viimeistä. Ja Markku Haikara vie viimeistä säkkiä. Ja yksi on vielä jäljellä. Yleisö sen verran peittää tuon näkyväisyyden, että ei ole tehty tälläkään kylällä läpinäkyvää väkiä näköjään, kun ei näe tosta
Ei ole lasimestareita ollut tällä kylällä yhtä, kun kaikki kenestäkään ei näy läpi. Ja 19-vuotias tuleva uljas kilpailija Markku Haikara suoritti kilpailusuorituksensa mahtava suoritus. Ei vielä 20 täynnä ja täällä voimamieskisoissa viskelee näitä säkkejä aivan hurjaa vauhtia. Ja ajat Esko Alakarjula 36-43 ja Markku Haikara minuutti 25 ja 51. Ja sieltä Alakarjulan ja Alakarjula on nostanut 2 lisäpainoa jo, 120 ja 140 kiloisen, ja Alakarjula pyöriskelee uhkaavasti tuon 150 kiloisen pussin ympärillä. Ja tämä nuori mies Haikara on 120 kiloisen säkin kimpussa tosissaan. Ja Alakarjulalla siellä sylissä 150 kiloinen paino. Ja sinne sitä lähdettiin viemään, minne pitääkin sitä viedä. Ja sieltä 3. lisäpiste on hurjaa vauhtia tulossa. Aika painava pussi oli. Kyllä piti näköjään löysätä, oli siinä pikkusen niinku momenttia liikaa. Kyllä kisana alkaa yksitellen suoritettava kilpailusuoritus, renkaan veto, jossa 10 metriä vedetään traktorin rengasta, jossa lisäpainona on 40 kiloa. Ja Paavo Myllylahti on siinä aloittamassa renkaanvedon. Ja toisena renkaanvetoon saa jo valmistautua myöskin Håkan Nyman. Ja siellä on valmiina Paavo Myllylahti aloittamaan tämän renkaanvetokisan. Ei vielä. Ja näissä kisoissahan käsiin ainuena lisäaineena sallitaan magnesiumia ja siellä kilpailijalle justiin sitä haettiin. Vaikka ollaan täällä noin niin kuin laitapuolella tätä Haapajärven kaupunkia, niin täälläkään ei pihka silti saa olla tuossa tarkoituksessa lisäaineena, vaan magnesium. Ja nyt sitten kisa alkaa paikoilleen valmiina. Nyt! Ja yleisö, antakaapa voimaa, kannustusta ja tuolla tavalla voimaa, siitä tulee lisää urheilijalle. Ja suoritus ei kun siitä paranee vaan, ja siinä oli suoritus. Ja tämän kisan on avannut Paavo Myllylahti. Ja aikaan 18.89 Paavo Myllylahti veti tämän renkaan 18.89 aikaan. Ja seuraava kilpailija on siellä valmiina, eli Håkan Nyman on valmiina aloittamaan kilpailusuoritustaan. Ja kilpailusuoritus alkaa paikoillaan, valmiina, nyt! Ja rengas menee siellä hurjaa vauhtia kohti maalilinjaa. Ja Nyman veti, kilpailusuoritus on tehty. Ja Håkan Nymanin aika tasan 16 sekuntia ja meni kilpailussa johtoon. Ja kolmantena Unto Lundell ja seuraavana on sitten Tapio Kananen vuorossa.
Ja Lundell vetää seisaltaan tuon renkaan. Se on täysin sallittu sääntöjen mukaan, joko istualtaan tai seisaltaan. Ja sitten kilpailija on valmiina, paikoillaan, valmiina. Nyt! Ja renkaalla on mahdoton vauhti päällä. Ja Unto Lundell veti pohja-ajan 10.78. Toisena Nyman, kolmantena Myllylahti ja seuraavana renkaanveto areenalle astuu Tapio Kananen, sitten Kopola, Kotomäki, Myllylahti ja niin edelleen. No niin, ja kilpailija valmiina. Paikoilleen. Valmis. Nyt! Ja kilpailusuoritus on tehty. Se rengas kulki hienosti. Ja Tapio Kanasen aika 13.16 ja meni kakkoseksi. Kolmantena Nyman, neljäntenä Myllylahti ja seuraavana on Esko Kopola vuorossa. No niin, paikoilleen, valmiina, nyt! Ja siinä kilpailusuoritus valmiina. 11.06, mahtava aika, eli kakkoseksi tässä vaiheessa, kolmantena Kananen, neljäntenä Nyman, viidentenä Myllylahti. Ja sitten Jarmo Kotomäki on vuorossa ja seuraavana Seppo Myllylahti. Paikoilleen, valmiina, nyt! Ja siellä hurjasti rengas tulee oikein pomppien tuolla perässä. Ja Kotomäki vetää kovaan ajan tässä kertakaan. Ja nyt on veto läpi. 13.12 ja sillä mennään kolmanneksi. 13.12. Ja se on oikein sisukisa, tämä veto on varmasti. Otetaan huomioon henkilön paino ja rengas tulee karmeeta vauhtia. No niin, ja vielä pikkusen. Nyt! ...18.64. Seppo Myllylahden veto. Ja hieman pari. Paikoilleen, valmiina. Nyt! Ja nyt veto suoritettu. Hieno suoritus. Aplodeja runosti sinne. 14.58 ja hyvä aika tuli siitä. 14.58. Ja Esko Alakarjula astuu sitten areenalle vetovuorossa. Ravintoloille varoitus, että ovat valmiita, koska tulee taas asiakkaita.
hieno aika. Joo, alle 10. Ja meni kilpailussa johtoon Esko Alakarjulan aika 9,80. Toisena Unto Lundell. Kolmantena Esko Kopola kolmantena tässä vaiheessa. Alakarjula, Niin vaikka vettää tyhjää. Lundell, Esko Kopola. 3 ensimmäistä. Eikä, kun Esa ja Pudas on myös. Esa Niemi otti seuraava. Ja Esa Niemi on vetovuorossa ja sitten tämän renkaanvetokisan lopettaa kilpailun johdossa oleva Kari Pudas. Ja Esa Niemi hän on tässä ensimmäisen kierroksen jälkeen kakkosena, eli siellä on nyt kovat tekijät on tuolla loppupäässä vetovuorossa. Ajat tulevat varmaankin vielä muuttumaan johtoajat tosta. Eli tällä hetkellä 9,80 on Esko Alakarjulan aika, Unto Lundell 10,78. Ja rengas kulkee hurjaa vauhtia. Hurja vauhti on renkaan kulma ja kiinni oli. Ja veto valmis. Ja 9.20 meni johtoon. Esa Niemi on johdossa tässä sarjassa, tässä renkaanvetokisassa. Esa Niemi johdossa, Alakarjula toinen, Lundell kolmas, Kopola neljäs. Ja sitten kilpailua ensimmäisen kisan jälkeen johtava Kari Pudas astelee sinne areenalle. Ja nyt tuli kova taisto, 9.20 on aika, minkä Esa Niemi vetäisi äsken, ja se pitäisi nyt sitten saada pelata. Sanotaanko kalan? No niin, paikoilleen, valmiina, nyt! Ja meni kilpailun johtoon aika 8,76, toisena Niemi, kolmantena Alakarjula, neljäntenä Lundell, viidentenä Kopola. Tässä on pikainen alkujärjestys tässä toisessa osakilpailussa, eli renkaan vedossa. Ja nyt sitten, ennen kuin kolmas kisa saadaan ja areena valmiiksi, sitä ennen semmonen 10 minuutin tauko. Pystytte haukkaamaan vähän makkaraa ja virvoitusta taas mukaan. Siitä se tämä kisa edistyy. Ja kisakenttä järjestetään uuteen uskoon. Alkaa hirren syöksy, jossa on 2 yritystä jokaisella. Ja hirsi painaa 41 kiloa. Mäki, Alakarjula, Haikara, Pudasniemi, Nyman ja Paavo Myllylahti viimeisen. Ja sieltä astelee hattu arvokkaasti kallellaan Esko Kopola kilpailuareenalle, ja voimaa on niinku enempi kuin pienessä kylässä yhteensä. Ja nyt annetaan sitten hirrelle kunnolla kyytiä. Ottakapa sillä rekka-auton luona pikkusen etäisyyttä, jos sattuu se lentääkin sinne asti. Ota sinä sitä tosiaankin vastaan siltä, jos se lentää liian kauan. Ja kilpailusuoritus alla. Ja yliastutuksi meni tämä kisa samalla, ja hirsi ei myöskään pyörähtänyt niin, että olisi pituutta tullut. Sinänsähän se olisi ollut muuten hyväksytty, mutta iso varvas livahti väärälle puolen lautaa, missä on raja, mistä heitetään. Ja seuraavana on vuorossa Tapio Kananen. Hirren syöksykisa on ankarassa vauhdissa menossa.
siellä on Tapio Kananen hirrensyöksy kilpailun suoritusta aloittamassa. Ja sai pyörähtämään ja sillä keinon tulee hyvä tulos ja hyväksytty heitto. Ja 6 ja 77 oli Tapio Kanasen syöksy. Ja seuraavana vuorossa Seppo Myllylahti, jonka jälkeen Kotomäki, Alakarjula, Haikara, Pudasniemi, Nyman ja Paavo Myllylahti. Ja Seppo Myllylahti siis vuorossa. Ja huomatkaa, että tuo hirsi on pikkusen semmoista vettynyttä sorttia, taitaa olla, kun se painaa 41 kiloa. No niin, ja siinä on nyt sitten kilpailusuoritusta aloittamassa Seppo Myllylahti. Ailla lailla ja hyvä heitto, vertakäyttö. Ja taas vielä suomalainen Sisu Jylläri tuossa suorituksessa. Ja Seppo Myllylahden tulos 6 ja 68. Ja kolmanneksi tässä vaiheessa Unto Lundell johtaa 8.49. Ja seuraava kilpailija Jarmo Kotomäki, sitten Alakarjula Haikara. Ja yleisö aina pitäkääpä huoli, että urheilijalle annetaan kannustusta ja sitä kautta ylimääräisiä pahoja henkiä päästetään irti. Ja nyt heitto syöksy tapahtui. Ja hyväksytty heitto. Ja Jarmo Kotomäen tulos 5.90. Ja johdossa Unto Lundell 8.49 ja sitä tulosta lähtee jäljestämään Esko Alakarjula seuraavana ja sitten on Markku Haikara, Pudas, Niemi, Nyman ja Paavo Myllylahti viimeisen. Ja siellä on kilpailupaikalla Esko Alakarjula ja otti hirren olalleen ja 8.49 on tähän mennessä pisin syöksy. Ja meni pitkälle. Sieltä tuli hyvä tulos ja hyväksytty suoritus. Ja tulos 8.04 ja menee kakkoseksi tässä vaiheessa johdossa Unto Lundell 8.49, Esko Alakarjula toinen 8.04 ja kolmantena tässä vaiheessa on Tapio Kananen. Heittovuorossa Markku Haikara, jonka jälkeen on kilpailua johtava Pudas ja kilpailussa sitten kakkosena oleva Niemi. Ja Nyman ja Paavo Myllylahti sitten viimeiset heittäjät, hirren syöksyjät. Syöksyttäjät, sanoisinko niin.
syöksy kisassa ja Hirsi kohta lähtee. Ja nyt se Hirsi lähti. Ja oli siinä aivan hilikulla tulla 3 metriä enemmän mittaa, kun se olisi kerran pyörähtänyt, mutta ei pyörähtänyt tällä kertaa, mutta hyväksytty suoritus, joka mitataan. 3,47 oli Markku Haikaran tulos. Pisteet kotiin! Ja siellä kokonaiskisaa johtava Kari Pudas ja Hirsi nousi komeasti ja nyt tulee pitkä oikein semmoinen lummittomainen ote oli tästä parrun syöksystä ja tulos tuli kyllä komea. Ja meni toiseksi, ei mennytkään kisassa johtoon 8,13. Unto Lundell johtaa 8,49, Kari Pudas toisena 8,13, kolmantena Esko Alakarjula 8,04. Ja kokonaiskilpailun kakkosena oleva Esa Niemi on sitten vuorossa, jonka jälkeen Nyman ja Paavo Myllylä. Ja Esa Niemi nostaa sieltä hirren olalle. Esa Niemellä on ainakin tuttu kenttä tässä, jos ei muuta tuttua. Niin kenttä on tuttu ja yleisö ympärillä varmasti. Sitä kannustaa aika mukava heitto. Ja Esaniemen tulos 6,76. Ja sitten Håkan Nyman on vuorossa ja viimeisenä Paavo Myllylahti. Ja johdossa tässä hirren syöksyssä on Unto Lundell. Toisena Kari Pudas, kolmantena Esko Alakarjula, neljäntenä Tapio Kananen ja Håkan Nyman heitti ja heitto mitataan, se oli hyväksytty. 6,48 on tulos Håkan Nymannilla 6,48. Ja johdossa ensimmäisenä heittänyt Unto Lundell. Ja näyttää, että vetää täydet 12 pistettä. Niin, tässä on toinen kierros vielä, sitten lasketaan vasta pisteet. Ja Paavo Myllylahti heitti ja pyörähti. Hyvä. Ja ankarat aplodit tuosta hienosta tuosta. Ja tulos 7,62 ja tässä mennään sinne kärkipäähän tällä tuloksella. Ja hirren syöksyssä alkaa toinen kierros. Ja toisen kierroksen aloittaa Lundell. Ja näistä paremman kierroksen tulos jää voimaan, eli näitä tuloksia ei lasketa yhteen, vaan
paras heitto jää lopputulokseksi kullekin. Ja Unto Lundell on johdossa tässä hirrensyöksykisassa 8.49, toisena Kari Pudas 8.13, kolmantena Esko Alakarjula 8.04. Ja neljänneksi nousi äskeisellä työnnöllä Paavo Myllylahti 7.62. Ja Pudas keskittyy. No anteeksi, Lundell, Unto Lundell keskittyy siellä suoritukseen. Ja aika hyvä suoritus, hyväksytty, mitataan. Tulos 6.90, eli ensimmäisen kierroksen tulos oli parempi ja on hän edelleen johdossa 8.49 ensimmäisellä kierroksella Unto Lundellilla. Ja toisena syöksee hirren kanssa Esko Kopola. Ensimmäisen kierroksella jäi ilman tulosta ja nyt on sitten vakava paikka. Nyt pitää saada pisteitä. Joka piste on nyt tarpeeseen. Muuten lopputuloksissa tulee paha kuoppa tällä kohtaa sitten, jos ei nyt tule hyväksyttyä tulos. Oli hyvä syöksy ja hyväksytty ja mitta selkää. Seitsemän 75, eli viidenneksi tässä vaiheessa. Esko Kopola meni siis neljänneksi tässä vaiheessa, johdossa Lundell, toisena Pudas, kolmas Alakarjula, Esko Kopola nousi neljänneksi tässä hirrensyöksykisassa. Ja vuorossa Tapio Kananen ensimmäisellä kierroksella 6.77 hänen tuloksensa. Ja sitten on Seppo Myllylahti Kanasen jälkeen. Ja siellä hyväksytty suoritus. Ja kun tulos 6.55, eli ensimmäisen kierroksen tulos oli Tapio Kanasella parempi 6.77 ja jää näin ollen voimaan. Tapio Kanasen ensimmäisen kierroksen tulos siis 6.77 oli parempi kuin tuo äskeinen, joka oli 6.55. Seppo Myllylahti vuorossa sitten on Jarmo Kotomäki. Ja Seppo Myllylahti ilmeisesti paranti tulostaan, ainakin karjaisu oli suurempi. Ja Seppo Myllylahti paransi ensimmäisen kierroksen tulostaan työntäen nyt 7.23. Ja se jää hänen tuloksekseen tässä hirrensyöksykisassa, jolla ei aivan
viimeiseen huippuun mennä, mutta kuitenkin keskivälin paikkeilla tässä vaiheessa. Jarmo Kotomäki seuraava, sitten on Esko Alakarjula. Jarmo Kotomäki paransi varmasti ensimmäisen kierroksen tulostaan, joka oli 5,90. Ja Jarmo Kotomäen tulos 7,96. Ja Jarmo Kotomäki meni tässä vaiheessa neljänneksi tuolla syöksyllään 7,96. Johdossa edelleen Lundell, toisena Pudas, kolmantena Alakarjula tässä vaiheessa. Ja nyt on Alakarjula myöskin vuorossa, toista suoritustaan tulee tekemään. Sitten on Haikara, Pudas, Niemi, Nyman ja Paavo Myllylä. Ja kyllä tuli hyvä tulos taasen. Ensimmäinenkin tulos oli kyllä jo yli 8. Ja se oli yliastuttu heitto. Hänen tuloksekseen jäi 8,04, jolla ollaan tässä vaiheessa tätä hirrensyöksykisaa kolmantena. Ja Markku Haikara on sitten vuorossa 3,47 ensimmäisen kierroksen tulos. Ja nyt kannustaa. Se kyllä Vietkalla mennä ympäri, mutta ei niin ei. Kyllä tämä hyvä suoritus oli. Etukas nuori mies siellä asiassa. Ja paransi hieman ensimmäisen kierroksen tulostaan työntäen nyt 3,70. Ja sitten tässä hirrensyöksyssä ensimmäisen kierroksen kakkonen Kari Pudas kokonaiskilpailun johdossa. 2 lajin jälkeen oleva Kari Pudas on siis vuorossa nyt seuraavana. Ja nyt sieltä tuli hyvä heittokanta hyväksytty, joka mitataan. Ja tulos ei parantunut, nyt tuli 7,78. 7,78, eli Kari Pudakselle jää ensimmäisen kierroksen tulos 8,13 voimaan, jolla hän on tässä hirrensyöksykisassa kakkosena, mutta hänhän johtaa kokonaiskilpailua 2 lajin jälkeen. Ja kokonaiskilpailussa 2 lajin jälkeen kakkosena oleva Esa Niemi on nyt sitten syöksykysvuorossa.
ensimmäisen kierroksen tulostaan syöksyttelemällä nyt 7.14. Ja tämä 7.14 jää nyt sitten voimaan. Sitten on Nyman ja Paavo Myllylahti jäljellä tässä hirren syöksytyskisassa ja hirren syöksykierteessä. Håkan Nyman kilpailuvuorossa. Ja johdossa Unto Lundell 8.49. Kari Pudas kakkosena 8.13. Esko Alakarjula 8.04. Ja hyväksytty heitto Håkan Nymanin tulos 7.30 Håkan Nymanilla ja Parani ensimmäisen kierroksen tulos oli 6.48. Elikkä Håkan Nyman nyt syöksytteli 7.30 ja Paavo Myllylahti päättää tämän hirren syöksyn toisen kierroksen ja sen jälkeen näimme kuka voitti tämän osakilpailun. Noin, ja valkoinen lippu hyväksytty. Syöksy. Ja ensimmäisen kierroksen tulos Paavo Myllylahdella oli parempi kuin tämä äskeinen 6.90, eli Paavo Myllylahden ensimmäisen kierroksen tulos 7.62 jäi voimaan. Ja tämän hirren syöksyn voitti Unto Lundell saaden 12 pistettä omaan reppuunsa. Toiseksi tässä tuli Kari Pudas 8.13 saaden 11 pistettä. Kolmanneksi tuli Esko Alakarjula 8.04 tuloksellaan saaden 10 pistettä. Ja neljänneksi tuli tässä hirren syöksyssä Jarmo Kotomäki 7.96, viidenneksi Esko Kopola 7.75 ja kuudenneksi Paavo Myllylahti 7.62. Mutta kohta saamme tarkat nämä koko linjan tulokset ja myöskin kolmen osakilpailun yhteistulokset tulevat tuossa tuokiossa ja tässä vaiheessa, että saamme taas kentän kuntoon. Saa lähteä ja tässä kun ei oteta aikaa, vaan tässä ratkaisee matka, niin nyt kun kilpailijat tarttuvat kiinni kahvoihin, niin minä ilmoitan, että sitten kisa, että saa lähteä liikkeelle. No niin, ja nyt sitten saa lähteä. Ja Kopola on johdossa. Ohitettu, 40 paalu meni siinä, lipsahti. Ei kun anteeksi, nyt on 40 on siinä ja 40 metrin päälle hieman. Ja siihen putosi Kanasen purkit. Kopola tämän parivaljakon pitempi. Ja siellä otetaan nyt sitten mitta. Kopola 41,87. Nythän tuolla ei laitteella
kilpailuvuorossa on Seppo Myllylahti. Ja Tapio Kananen kantoi 38.50. Kopola siis 41.87. Tapio Kananen 38.50. Ja seuraava vuorossa Seppo Myllylahti, Jarmo Kotomäki. No niin, ja siellä on pari Seppo Myllylahti, Jarmo Kotomäki ja saa aloittaa. Ja ajatelkaapas, Myllylahti painaa itse 68 kiloa ja 146 kiloa on miehellä käsi. Siellä on kaikkia terästä. 40 metrin paalu meni ohi. Kotomäki kantelee 50 on ohitettu ja menee varmastikin kilpailussa johtoon. Ja hän kiertää sieltä 60 metrin ohi. 60 metrin tynnyri ohitettu ja sinne hieman yli 60 metriä. Ja mahtavan tuloksen kantoi myöskin Myllylahti. Käsittämätön tulos. Melkein 50 metriä kantoi myöskin Myllylahti. Eli kyllä pitää olla sitten mies semmoista terästä, että aivan hurja juttu. Seppo Myllylahden tulos 47.52. Sitten tuli takaa sama. Katsoko siellä ne pöntöt vielä täältä? Noin muni ottaa pois ne siksi. Eihän ne täynnä. Nostakaa ne pöntöt. Samalle paikalle. Joo, on siinä näkyy. Siirrä pikku. Siirrä pikku. Ja Jarmo Kotomäki meni johtoon tässä farmarin kävelyssä tuloksella 64.74. Seppo Myllylahti kakkosena 47.52. Kopola kolmantena 41.87. Alkaa, saatte lähteä. Ja Esko Alakarjula juoksettaa näitä pönttöjä aivan mahdotonta kyytiä. Ja kyllä Haikarallakin kulkee. Kyllä löytää sitten neljää. Kyllä vaan sinne pönttölle. Ja siellä on Alakarjula on 60 paalulla ja kiertää sen pöntön ympäri. 60 on voitettu kanta. Ja on 70 on voitettu kanta. Yli 80 metriä. Tämä oli mahtava suoritus. Hyvä oli suoritus myöskin Haikaralla. 30 metrin tietämille myöskin Haikara toi nämä pöntöt. Ja Alakarjula yli 80 metriä. Ja meni tietenkin, Alakarjula meni tietenkin jo. Ja Markku Haikaran tulos 39.90. Niin, anteeksi, 29.90 oli Haikaran tulos. Ja Esko Alakarjulan tulos. Esko Alakarjulan tulos 84.20 väliin. Ja saa aloittaa.
20 on Pudasella rikki, 30 menee vielä pitkällä loikalla. 40 on rikki. 50 ja 60 tynnyri lähestyy. Sama juttu Myllylähti tuottelee kanssa. Isaniemi pudotti 60 jälkeen ja Pudas meni yli 90 metriä. Yli 90 metriä Pudas menee johtoon tässä kisassa. Hyvä tulos tuli myös Esa Niemellä, jolla on yli 60 metriä, lähemmäs 70 metriä tulos. Ja Pudas on kerta kaikkiaan taas kovassa vedossa niin kuin ennenkin. Esaniemen tulos 69 ja 36. Ja Pudas kantoi 92 ja 20 ja meni kilpailun johtoon. Aplodeja kovasti. Paavo Myllylahden Håkan Nymanin kesken. Te saatte aloittaa. Ja Håkan Nyman ylitti 30. 40 menee siinä. Paavo Myllylahti meni myöskin 30 ja 40 paalu lähestyy, kun Nymannilla lähestyy 60 tynnyri. 60 metrin tynnyri on kohta kierretty ja onkin kierretty ja Myllylahti painaa myöskin täysillä kohti 60 tynnyriä. Ja Myllylahti kaartaa 60 tynnyrin ohi ja painaa mahtavaan tulokseen. 70 metriä on ohitettu. 70 metriä ohitettu ja sinne 75 metrin paikkeille Nymannilla putosi 65 metrin seutuville. Kohta kuulemme tarkemmat tulokset. Nymanin tulos 68 ja 10. Ja Paavo Myllylahden tulos 76,92 ja sillä mennään kolmanneksi tässä vaiheessa. Ja Unto Lundell sinne saapuu kilpailupaikalle. Ja sitten kun hän on valmiina, niin voi aloittaa, kun hänellä ei ole toista paria. No niin, ja Unto Lundell saa aloittaa kilpailusuorituksen. Ja Lundell siellä kilpailusuorituksessa. 20 metriä meni siinä. 30 on rikki. 40 on rikottu. 50 meni siinä. Ja 60 metrin raja
tynnyri, ollaan sitä kiertämässä. Ja 60 on rikottu. Ja siellä rupeaa 70 metrin kohdalla kuulostamaan. Noin. Ja nyt oli ankara suoritus. Aplodeja hurjasti. Hieman yli 70 metriä. Ja Unto Lundell tulos 71,66 ja neljänneksi tässä vaiheessa sillä tuloksella 10. Toiseksi tuli Esko Alakarjula 84,27. Paavo Myllylahti kolmantena 76,96 ja Unto Lundell neljäntenä 71,66. Esa Niemi 69,36. Håkan Nyman 68,10. Sitten Jarmo Kotomäki 64 ja 74. Ja siellä säkit nousevat kilpailijoiden selkään. Ja kun säkit ovat selässä, niin kilpajuoksu alkaa ja tuo tynnyri käydään tuolla kiertämässä. Ja nyt sitten kisa saa alkaa. Saatte lähteä paikoilleen valmiina. Nyt! Nyt loppupurtti. Ja nyt siellä on johdossa Kotomäki, mutta Myllylahtihan ei anna periksi yhtään. Se on läpi. Ja Mäkikantajuoksun avauspari Jarmo Kotomäki juoksi tuon matkan 26,65. Seppo Myllylahti 33,49. Ja seuraava pari siellä on kohta valmiina Markku Haikara ja Esko Alakarjula. Ja valmistautua saa Esa Niemi ja Kari Pudas. Se oli kevyempiä. 20 kiloa kevyempiä. Ja säkit nousevat sieltä selkään. Siitä vaan suustattiin ja sitten toiselta nurkalta. Paikoilleen. Valmiina. Nyt! Ja Esko Alakarjula painelee siellä täysillä. 60 paukun ohitettu ja
Hieno suoritus. Ja Esko Alakarjulan aika 28.46. Ja Jarmo Kotomäki on johdossa tässä 26.65. Sitten on siellä valmiina kohta Esa Niemi, Kari Pudas. Ja Pudashan on johdossa. Ja Esa Niemi on monentena, koska neljäntenä on Niemi, eli siellä on kova pari ja kova taistelu. Pisteistä alkaa. Esa Niemen, Kari Pudasen Paavo Myllylähti ja Håkan Nyman. Laittako puoli? Joo. Ja kilpailijoille nostetaan sekin selkään. Kuinka meni ihmeen hyvin? Paikoillaan valmiina. Nyt! Ja kaksi kovaa kilpailumpajaa siellä takaväki 60 hyvin. Kierretään. Pelotti, että se juoksee mun yli. Ja Pudaksen aika 25.72 ja hän menee kisan johtoon. Esa Niemen aika 27.39 ja menee kolmanneksi tässä vaiheessa. Toisena Jarmo Kotomäki 26.65. Sitten vuorossa Paavo Myllylahti ja Håkan Nyman. Ja Ponto Lundell saa myöskin valmistautua omaan yksinjuoksuunsa. Paavo Myllylahti, Håkan Nyman ovat seuraavana vuorossa. Ja säkin juoksukisan johdossa siis Kari Pudas, joka on kultainkin koko kisan johdossa. Mistä vain, kun sattuu se on maalin yli. Ja se on maa. Kyllä senkin maalle, niin sitten tää pyörää. Riittänee tietenkin, pitääkö olla koko voi vaan. Kyykisty Pate vähän. Ja siellä säkin ovat valmiina. Paikoilleen. Valmiina. Nyt!
voittaa ja sittenpä saamme kokonaiskisan tuloksen tuolta pikalta. Kokola ja Kananen kävelevät siellä kilpailupaikalle. Ei mitään. Päätä pääsee perille. Ei kun pääsee perille ja tulee myös takaisin. Ja siellä ovat kohta valmiina Kanasen selkään säkki paikoilleen. Valmiina. Aina painaa! Ja Kanasella ankkara on tempo päällä. Ja tämän äskeisen säkinkantojuoksunhan siis voitti Kari Pudas. Toiseksi siinä tuli Jarmo Kotomäki, kolmanneksi Esa Niemi, neljänneksi Esko Alakarjula, viidenneksi Paavo Myllylahti. Ja tuloksia lasketaan kuumeisesti ja aivan hetkessä on tulokset valmiina. Pääsemme palkintojen jakoseremonioihin. Talon kakarat katselevat kartat ja hiukan varoa. Ja tiedän kyllä ettei kaikki ole kohdallaan. Ei se haittaa mua, en mä pelkää ollenkaan. Vaikka reikä väittää, mitä kuunnellaan. Mä en pane vastaan ja kortit tunnetaan, kun me hiljaa pelataan. Jossa kannetaan tekstellaan kaiken maailman Ja vielä viimeiset makkarat siellä kuumana ja virvokkeita vielä saatavana. Käykääpä nappimassa ne naamatauluun, niin ei tarvitse niin paljon purkaa näitä laitteita ja luokia kannella. Ehkä muualle. Kuvettelen yhden makkaran joka ilmat vastastaan, niin siitä ne hieno.
pokaaliin ja vuodeksi sen samalla haltuunsa saa myöskin 1993 kisat voittanut Kari Pudas. Pyydetään saapumaan palkintojen jakoon. Ja siellä jatkuvasti kiertävä pokaali, Kari Pudas sai sen ja myöskin pääpalkinnon arvokkaan rannekellon. Ja pieni pytty myöskin jääpi omaan henkilökohtaiseen palkintokaappiin. Toiseksi tässä ankarassa kisassa tuli Esko Alakarjula. Kari Pudaksen pisteet oli 62, Esko Alakarjulan pisteet 49, eli hopeamitalli. Ja myöskin saa palkinnoksi arvokkaan rannekellon. Ja aplodeja ankarasti Esko Alakarjula ankara taisteli. Ja kolmanneksi tuli tosin samalla pistemäärällä Esa Niemen kanssa, mutta hänellä oli osakilpailuvoitto, niin sen takia meni kolmanneksi Unto Lundell. 45 pistettä ja pronssimitalli. Hyvä Unto. Ja palkintona edelleen rannekello. Ja sitten neljänneksi samalla pistemäärällä 45 kylän oma mies Esa Niemi. Ja hän saa palkinnoksi arvokkaat kahvilusikat. Esa Niemi neljäntenä. Ja viidenneksi tulee pistemäärällä 43 Jarmo Kotomäki ja hän saa tuommoisen polkupyörään sijoitettavan tavaralaatikon, niin voi mennä seuraavalle kisapaikalle ja on kamat matkassa siellä laatikossa. Hyvä. Ja kuudenneksi 38 pisteellä Paavo Myllylahti ja pääsee keittelemään kahvia ja kun oikein väkevää kahvia keskeneen, niin sitä ensi vuonna saattaa olla ensimmäisellä mitalilla hyvässä lykyssä. Paavo Myllylahti siis kuudentena. Sarja. Ja Eskolle vielä uudet aplodit, joka on uran uurtajia myöskin tällä voimamieskisojen saralla. Ja sitten 28. Håkan Nyman 28 pistettä ja ruisleivällä viskataan Håkania. Ja juusto vielä matkassa, niin se on oikein niitä kuuluisia voimamiesten eväitä nyt, joita tässä jaellaan seuraaville myöskin. 9. Tapio Kananen 22 pistettä ja ruisleivällä ja juustolla paiskataan häntäkin. Ja 10. Seppo Myllylahti ja samalla tavalla ruisleivällä paiskataan Seppo Myllylahtea myöskin. Ja sieltä Seppo. Oikea sisupussi tässä on näköisellä sitten. Ja 19 pistettä kertyi 11 Markku Haikara ja ruisleivällä ja juustolla paiskataan myöskin Markkua. 10 pistettä kertyi hänelle. Hienoa. Ja 12 oli sitten ensimmäisessä lajissa itsensä vähän särkenyt Tapio Paavola, kertyi häneen silloin sieltä 3 pistettä. No niin, hyvät ystävät,
Kiitoksia kovasti, että olitte näin mukana hengessä tässä suuressa voimamieskisassa. Ja viikko jälkeen juhannuksen ensi vuonna palaamme taasen asiaan ja silloin tervetuloa tänne Kopolan kentälle taas pitämään jännitystä yllä ja jännäämään kuka silloin on voittaja ja löytyykö tälle Pudakselle haastajaa. Kyllä tässä Kopolan isännät on kyllä kovasti kuljeskelevat noiden pönttöjen kanssa varmaan taas vuoden, että eiköhän niille rupia vastinetta pikkuhiljaa Pudaksellekin löytymään, mutta tämähän onkin jännää just, että kyllä se jossakin vaiheessa vielä tulee Pudaksellekin tietenkin tälle kentälle voittaja, mutta nyt meni kyllä todellakin hienosti ja kivat kisat, kun ei vesisadekaan haitannut sen enempää. Ja kilpailijat saavat käydä siellä poksimassa vielä makkaroita, käykää ihmeessä syömässä niitä makkaroita, että vuoden perästä kulkee myöskin mukavasti. Kiitoksia ja tervetuloa toisen kerran.